No moikka. Kovasti toivottiin, että mä näyttäisin, miten mä noita hiustonitseja ja virkkaan. Ja no, tässä se nyt tulee ja sitten jonkunnäköinen ohjevideo hiusdonitsien virkkaamiseen. Mä en oo siis näitä päätellyt vielä, kuten aika moni muukin. Päättely ei oo mun lempihommaa, joten mikä sen parempaa kuin tehdä kauhean määrä hiusdonitseja ja sitten päätellä ne kaikki vasta viimeiseksi. Eli just niin kuin se kaikki ärsyttävin homma, niin sitä jättää kauhean paljon aina tehtäväksi. Mutta siis joo, mulla on vähän erinäköisiä. Tää on vähän tämmönen ei niin säkkärä. Tää on tämmönen vähän lempeämmillä laineilla. Sitten on tämmöstä aika syheröä. Täällä on vähän paljettia seassa, niin tulee pientä bling-blingiä. Näihin käy periaatteessa mikä lanka vaan. Toki puuvilla lanka on ehkä se paras, niin se ei ainakaan lähde nyppyyntymään, mutta siis periaatteessa mikä tahansa lanka käy. Ja tämmöisistä pätkävärjätyistä monivärisistä tulee sitten omalla tavallaan ihan hauskan näköisiä. Niin. Et tosiaan näiden donitsien tekoon tarvitsee tietysti lankaa. Mulla on tässä nyt Cotton Number 8, eli tää on ihan 100% puuvelalanka, kestää 60-asteisen pesun ja 3-3,5 koukut puikot. Kolmosen virkkuukoukku, just sellainen virkkuukoukku, mikä on sun käteen sopiva. Ja sitten hiuslenkkejä. Mulla on tässä eri paksusia, mutta siis nämä on ihan näitä tällaisia peruskumilenkkejä, mitä siis hiuksiin. Hiuksiin laitetaan. Näitä nyt saa melkein joka marketista. Niin toiset tykkää ohuemmista, toiset tykkää näistä vähän paksummista. Jotkut sanoo, että ne lituskat on parhaita. Se on ihan niin kuin käyttäjästä kiinni, että mikä on se mukavin. Mulla nyt on ollut näitä, niin ei ole kauheasti valituksia tullut, että ei olisi tykättyjä. Mutta jokainen tyylillään, jokainen tykkää, tekee siitä, mistä parhaammaksi näkee. Mutta tosiaan näillä lähdetään liikkeelle. Mä tässä vähän roplailen videokameraa tai kännykkää uuteen kuvakulmaan, niin pääsen teille sitten näyttämään, että kuis näitä virkataan. No niin. Eli katsotaan. Mä aloitan ihan virkkaamaan näin ja sitten mä laitan ton langan tonne alle. Että mä tavallaan samalla päättelen sen, että tää lanka kulkee täällä sisällä, noitten kiinteiden silmukoitten sisällä. Eli tosiaan virkataan tää kumilenkki täyteen kiinteitä silmukoita. Niitä voi sitten aina siirrellä vähän, että tulee silleen tasaisesti. Ettei ole kauheita välejä. Niin. Tosiaan. Jotkut tykkää tehdä aloitukseen lenkin ja lähtee siitä. Mä lähden suoraan virkkaamaan. Niin tosiaan virkataan tää täyteen näitä ihan kiinteitä silmukoita. Näin. Eli jatketaan koko lenkki kiinteillä silmukoilla. No niin, nyt ollaan tässä vaiheessa, että on enää muutamaa silmukkaa vaille. Tehdään ne. Vielä vaikka yksi, noin. Ja sitten tuohon ekaan silmukkaan niin vedetään piilosilmukalla kiinni, noin. Eli nyt on tehty koko hiuslenkki ympäri noita kiinteitä silmukoita. Sitten, tämä on nyt sitten vähän niin kuin, tässä saa lähteä jokainen sooloilemaan silleen kun haluaa. Eli
Jos sä haluat leveämmän, tee pylväitä. Jos haluat kapeamman, tee puolipylväitä. Jos haluat tosi kapeen, tee kiinteitä silmukoita. Mutta siis se, että miten sitä donitsia lähdetään tästä jatkamaan. Jos katsotaan näitä mun, niin esimerkiksi tässä on tehty 2 kerrosta pylväitä ja sitten on tehty vielä 1 kerros eri värillä kiinteitä silmukoita. Niin nyt sitten, niin jos sä haluat tämmöisen oikein aaltoilevan donitsin, niin sitten vaan useampi pylväs aina yhteen silmukkaan. Jos haluat vähän tasaisemman, niin sitten vaikka yksi pylväs ja 2 pylvästä joka toiseen. Et se on ihan niin kuin nyt silleen, että minkä mallisen, minkä näköisen donitsin kukin haluaa tehdä. Mutta jos nyt lähdettäisiin tekemään tuommoista mun lemppari, eli semmoista kohtalaisen syheröä, niin mä aloitan 2 tai 3. Mä teen yleensä pylvään kanssa 3 ketjusilmukkaa. Ja sitten mä teen samaan reikään, samaan silmukkaan, niin 2 pylvästä. Mä yleensä teen tämän ekan kerroksen silleen, että joka toiseen tulee 2, joka toiseen 3 pylvästä. Niin sitten se lähtee silleen tosi napakasti aaltoilemaan ja tulee tosi syheröä. Tuohon äsken tuli 3, niin nyt tehdään tähän 2 langan kierto. Vedetään lanka läpi, langan kierto 2 läpi ja 2 läpi. Ja tuohon vielä 1. Mutta se on tosiaan ihan makuasia, miten näitä haluaa tehdä. Mutta siis tosiaan tolla tyylillä mä lähden tekemään. Ja tää on semmonen, mistä nyt on tykätty, mutta se on niin makuasia, että mistä kukin tykkää. Et se ei välttämättä tällä ekalla kierroksella vielä kauheasti näytä, että miten se lähtee sitten siitä aaltoilemaan, mutta uskokaa tai älkää, niin kyllä se lähtee. Ja jos se nyt tulee silleen, että sulla on 2 peräkkäisessä 3 tai 2 peräkkäisessä 2, niin tässä sille ei ole niin suurta merkitystä. Mutta kuten näkyy, niin kyllä se rupeaa tässäkin jo tekemään tuota aaltoa. Niin nyt sitten vaan tyyli on vapaa ja sillä tyylillä mennään tämä kerros loppuun asti. No niin, nyt rupeaa olemaan seuraava kerros. Niin kun valmis, tehdään vielä muutamat. Noin. Tehdään se vielä 1. Ja sitten taas tuolla piilosilmukalla yhdistetään. Eli tämmönen on nyt tämä eka kerros. Ja nyt sitten taas, jos haluat enemmän syheröä, niin jatkat samaa, että teet useamman aina yhteen edellisen kerroksen silmukkaan. Jos haluat sitten säilyttää sen tämmöisenä, mikä se nyt on, niin sitten teet vaan yhden siihen. Se on ihan oma valinta, mistä kukin tykkää. Mä taidan nyt mennä aika maltillisesti, että mä teenkin vaan yhden silmukan per edellisen kerroksen silmukka, niin tulee sellainen vähän tasaisempi, vaikka mä yleensä tykkään enemmän noista kauhean syheröistä, mutta tehdään nyt yksi tämmönen vähän tasaisempi. Toki tähän voisi tehdä vaikka puolipylväitäkin, niin ei tulisi niin leveetä. Mutta se on ihan tosiaan nyt jokainen fiiliksen mukaan, mikä tuntuu mukavimmalta. Nyt tosiaan jatketaan tällä. Ja tosiaan tällä taas sitten niin kun tää seuraava kerros mennään tällä tyylillä. Ja katsotaan sitten, että mitä on saatu aikaiseksi.
niin, nyt puuttuu enää muutama pylväs tästä viimeisestä. Mä oon nyt tehnyt tosiaan vaan yhden pylvään per edellisen kerroksen silmukka. Ja kautta, kun täytyy yrittää katsoa silleen niin kuin jotain muuta kautta kuin tuosta kännykän ruudulta, että mistä vilkkaa, niin sori, jos tää on välillä vähän. Siis mullahan olisi ihan kunnon videokamerat ja muut, mutta kun mä en ole edelleenkään saanut niitä viritettyä tohon, niin. No niin, sit vielä piilosilmukka sinne. Ja nyt otetaan sakset ja nappastaan lanka poikki. Noin. Ja. Eli tästä tuli nyt tämmönen. Ihan kiva söpömintun vihreä sopii näihin tämän kevään pastellimuotiväreihin. Sitten ei muuta kuin päätellään lanka ja laitetaan hiuksiin. Ja tosiaan, jos siihen haluaa lisää noita mutkia, ryppyä, niin ei muuta kuin useampi silmukka vaan aina edellisen kerroksen noihin silmukoihin, niin sillä saa sitten ryppyä. Ja tähänkin voisi tehdä nyt vaikka toisella värillä tuohon kiinteitä silmukoita tuohon reunaan vielä yhden, niin tulisi taas vähän omanlaisensa, mutta semmoinen, tämmöinen ihan kiva jämälankaprojekti, ei siihen paljon mennyt tästä kerästä. Niin. Cotton number 8, 3 virkkuu koukku ja tommonen vähän paksumpi hiuslenkki, niin niillä se donitsi saadaan aikaiseksi. Toivottavasti tästä pikkuvideosta oli jotain iloa ja kyselkää ja kommentoikaa. Ja jos tää tuntui kauhean tylsältä, niin koitetaan tehdä sitten parempi video tuossa myöhemmin. Mutta kiitos kun kattelitte, nähdään taas huomenna. Moi moi!